Mä luulen, että se mun haulikko muuten on tuossa alhaalla. Niin. Niin muuten olikin joo. Mä käytän ton puolikkoa. Joo, tässähän se. Mä avaan laatikon. Mä käytän tän puolikkoa herran. Joo. Täällä ei yhtään haulikon panoksia. Tota noin. Älä. Saat käyttää kyllä sitä magnumiakin sitten, että rupes sen kaa nössöilään. Joo. Älä. No veettä. Mulla se on tappi. Noni. Nothing that concerns either of you. We're not giving you an option. Now spit it out. Tell us what we want to know and you won't get hurt. Where's Wesker? If you can behave yourselves, maybe I'll tell you. Damn it! She's tough. I'll give her that much. Tuonne metallinen salkku on ihan kiva. No. Ei mennä hajoon mikään. Sisällä oleva. Chris, is this? Whatever it is, Excella seemed protective of it. Excella. Olisiko partti loppu? Ei vitullakaan. En mä ois halunnutkaan. Rifle, me. Oi. Lisää rifle. Oh. Ei kai sulle löytynyt mitään. Ei. No hyvä. Voisi katsoa mitä tietokone käyntiin. Didi. The power on but is not working. It's not the lock on it. Oh. No, siitä voi lukea ja pausettaa jos jotain oikeesti kiinnostaa. Tää on sulle... Voi vittu! Täälläkin on herppi. Me otan nyt missään kaikki vitun tavarat. Sullakin on 104 asetta. Niin. Pitäis päästä tota... No helta, sitä ne en ainakaan luovu. Niin. Ja mistään muustakaan fiksusta. Perkeä. Tuo kuuluu erilaisesta. Vähän kyllä ärsyttäis. Älä. Jäi. Näetkö sä ton äijän tuon ajassa? Hetki. Isäs on siinä. No. What? Mennään mäkätä magnumi. Onks siellä vihollisia? On tossa, oh. Venä. Mä ammun tuo. Ammuin, pystyin ampuun ohi. Nää et oo tossa alhaalla, nää ees tajua mitä. Pakko laada tähän. Cover. No tää äijähän tulee täällä alhaalla ihan vitusta. Niin jos sä tonne alas kerran hyppäät, niin et pääse takaisin ylös. Tossa oli äijä, voi vittu! Sä meitä mä snaippaa. En mä tonne alas vieme. No aina sitten tonne. Sinne jää vaan kaikki rojuksi saadaan. No, kyllä me saadaan ne siellä. Vittu ja mutta missä on säkki kun sä et halus? Tapas se! No. Mä oon sniperilla ampuu vitu milli. Joo, nyt alkoi taas tää frapsipätki. Vena. Pause nopeesti. Nyt taas jatkuu. Joo. Lopetti sen pätkimisen. Ja alkoi uudestaan. Mene nyt siihen. Siellä lonkero alhaalla, mutta se ei voi tulla ylös. Ai vittujen kevät. Mä tuun. Tuun nyt. Onhan mä nyt käydä hakemaan muuten se herbi. Vai meniks toi ovi lukkoon? Ai vittu toi tekee damakee toi ajatua ylällä. Sä voisit hoitella sen pois pelistä. Mä nopeesti nappaan ton herbin tosta. Nappaan nyt. Perkele. Ovi auki. Minkä mä hoitelen ton? Siellä ylhäällä on kontin päällä. Tää siellä kontin tykänä on äijä. Ei, no joo. No niin se on se lonkero enää. No se pitää nyt ampua tästä. Mä en muista magnumia, no joo.
En ammukka. Täs ammukka. Täällä alhaalla on se puolikas herpi kanssa tuhake. Joo. No niin, mullekin mahtuu jo. Handgun, joo. Onko multa 5 panosta lisää siihen? Mä voi. Ei, vihuja tulee taas. Lil help. Joo, se oli siinä. Ui vittu. Siinä. Tässä mun takana on toi vitu herbaali, ota se. Mä voisin vaikka snaippailla, mä tekisin sen ihan perkele, mulla ei... Mä vittu granaattia, se ei kuole, hyvä. Mä annan sulle 5 panosta tohon. Perkele! Anna nyt. Miss? Oot sä siinä? Takanas. Tossa. Mä käyn hokeen se herbin täältä. Onks täällä vielä jossain näin? Tuo ylhäällä. Sori. Osun nyt niihin granaatteihin. Noin. Hyvä. Taas tulee äijä. Miks mä ammun istelleen? Vittu taas. Kilpiä äijä. Saat... Noni. Älä nyt lataa vitun molon pää. Vittu. No. Vitun äijä tuonu esille sieltä kontista. Tuolta oikea. No niin, sä et paljon ilman päätä tee mitä. Noin. Ja tuo sivulla vielä on yksi. Rifle. Tänne piiloo. Hetkinen. Perkele, kun pääs. No. Tilanne pitäis olla ohi. Ainakin pitäis olla. Hyvä tarvella. Ei tuo ylhää. Vieläkin. No vittu. Kuoliks sä jo? Kuoli. Joo. Siellä on toinen vielä. Joko vai tuleeks niitä tuolta sitten niinku loputtomiin? Varmaan. Mennään alas. Mennään alas. Mä varan asetta. Meillä on tää healthitilanne aika paska. Pitäisikö hiilata tässä kohtaa? Vai? No, miten vaan. Ah, vittu! Tuolla on pitun sähkötaimu. Panostu. Onkero. Väistää, väistää! Hei! No ei sitten, pirkele. Se alko pihisee ja puhisee tossa ja paisumaan. Oi, perkele! Perkele, saada. Vittu, mä otan ton rynkyn käteen, tää menee ihan perseilyks muuta. Vittu! Karkuun! Ei sitten. No eipä. Noni. Nyt saman tien uparita karkuun. Juokse! Deppa, auta invaliidi pois. Kuole. Yes. Eikään mitään vittu. Jos sä vaikka hiilaa. Joo. Mä en näitä healthia ainakaan niinku liikaa ollu. Ei. Totta kai se lähtee musiikki deun deun. Deun deun ja vittu taas ollaan ihan kusessa. Niin. Liakinaattii. Oh. 20. Hetkinen. Jeps. Mä luulen, että mä muistan. Tässä tulee mitä Henkka. Oikein mä flashaan. Tulee mega Henkka. Joo. Pieni panoslouta. Niin. Joo.
Miks sen tarvii ampua tänne ylös? Flash grenade! Kävelee kohta ton räjähdyspaskan vierellä. Me piiloon, anna sen kävellä. Kun se tulee, olis tulossa tänne päin. No. Ota tästä riahuminen.